että jos on vilppi eli varaslähtö, niin tuomarineuvosto voi antaa siitä niin sanotun aikasakon. Sikseihin Lauri Pyhäjärvi, Juuso Mäkelä, Timo Kurkela, Vili Hämäläinen, Patrik Rajala, Valtteri Vinkanharju, Hugo Karlström, Sauli Pietikäinen. Näin pamaasti lähtevät koskemaan tavoiselta ensimmäisen kerran urheilukeskuksessa 20-vuotias nuoret miehet vauhdilla kohti ensimmäistä nousua. Liittoseura siinä kärki tusina 13 Valkeakoski Haka 27 sekuntia ero. Pikkipaikkaan Normarkun Nopsa, Kuusamon Eräveikko, Urhia, Jurhela, Huotari 19 sekuntia, Mikkeli Hiisiät 22. Ja virallinen väliaikapiste ohitetaan seuraavassa järjestelmässä. Hakaa pikkipaikalla 12.30 sekuntia. Kaikki himmelän mitalin tiukan kiritaiston päätteeksi tyytyväisenä myös hyvän päivän suorituksen. Tämmöisenä viikonvainen tilinpäätöksenä näin keuruulaisista ja keskisuomalaisista, niin olen ihan ylpeä siitä, että Lahvissakin osataan